Tää on niinku montako moottoria? 4. 4 moottoria, joka pyörä vetää. Joo. Noin tietenkin. Vakoille katsotaan. Tuossa oli Bluetoothin kanssa oli pitkään vaikeuksia. Elikkä heti kun pisti hiukan enemmän tehoa näillä moottoreille, niin Bluetooth rupesi virheilemään ihan hirveästi. Se näki hyvin, kun se sarjadata rupesi viivästymään, että se ei mennyt enää läpi niin kuin piti. Ja sille piti rakentaa tommonen kotelo tohon päälle. Ensiksi mä otin antenni ulos täältä, sitten mä kokeilin nostaa antenni ylemmäs ja se virheili edelleen, mutta sitten kun rakensi ton suojakotelon tohon päälle, niin se auttoi huomattavasti siihen. Että nyt... Katsopas, että meillä on moottorin ympärillä on tämmöiset suojasukat, koska niistä tuli viime vuodelta, koska me oltiin tässä aikaisemmin anturin niin paljon häiritä, että me ei voitu kisata kunnolla. No, kyllä se tässäkin niin mullakin oli tuolla siististi nätisti vastaanotin kelat, niin mä jouduin kelatkin vaihtamaan vielä eilen illalla. Ja mä olin niin illalla suurin piirtein 11 aikaa ajamassa ja nyt vastaanottimet toimii niin hyvin, että olisi ollut jotain edellytyksiä päästä rata läpi, niin sit levisi toi vaihteisto. Tää on nyt se Pepekin uudempi vaihteistomoottori, mikä siinä on tullut myyntiin. Sulla on joku semmonen. Joo. Ja sekö levisi? Se levisi, joo. Eli se käy kauhean korkea, se on niin kuin normaali. No kyllä se varmaan, siis ihan hyvälaatuiselta se tuntuu, mutta tämä homma vaan on sille liian rankka. Siinä on semmonen juttu, että siinä on muovirattaat täällä. Ja sitten toi akseli, joka tulee läpi, niin siinä on semmoset niinku pooriurat. Ja se lyö siitä, niinku, ne urat petti siinä. Poorit petti siitä, että se niinku muoviratas pyörii, mutta akseli ei. Siihen se kaatui. Sulle toista moottoria sitten varaosaksi? On, mutta kun siinä on tehty sellainen modaus siihen, että toi akselihan lähtee niinku alun perin tonne toiselle puolelle. Ja suoraan sanoen, että kun se joskus 11 aikaa illan levisi, niin ei siinä sitten enää tehnyt mieli. Mut sulla on kuitenkin tää niinku potikkaservo tässä. Joo, se niinku... Kuinka paljon tää kääntyy tässä? Se kääntyy sen noin 120 astetta. Se on aika paljon, joo. Sinä pystyt tekemään aika pieniä mutta... Ei pysty. Sehän tämä rakenteen niinku hyvä puoli on, että se kääntyy noin paljon. Meillä on sitten pyörät ottaa tuohon erinäisiin juttuihin kiinni ja siksi meillä on rajoitettu käännös. Aivan. Eli meidän täytyy niinku peruuttaa ja mennä eteenpäin. Joo, tää menee kyllä silloin kun mä tätä mekaniikkaa testasin, niin mulla on tää sillä tavalla, että mulla on semmonen 2-kanavainen RC-ohjaussysteemi, niin että mä pystyn ajamaan sen kanssa tätä. Niin se ei oo tosiaan niinku kovin valtavaa se tämä sisäpyöri ja se hetken. ympyrä. Oliko siellä RC:stä joku moottoriohjelmat viestittää? Oli. Onko jotenkin valmiita tai joku tällaiset? Ei, kun mä tein sillä aikaa, että mä tein tämän prosessorikortin paikalle, niin oli Pikistä semmonen levy. Mä nostin tämän pois ja pistin sen tohon, niin tämä kaikki johdotus oli sama. Ja sitten mä pistin se RC-vastaanottimen siihen pikkiin kiinni. Ja, Mites anturit on testannut ajonainaan, siis, että ne toimii niinku dynaamisesti? No miten sä oot tehnyt tän testauksen? No, tietysti ensin pöydällä ja käytännössä. Kato, kun meillä on sen verran painava, että niin hirveän vaikea niin käsitellä pienissä tiloissa. Niin joo, se on totta. Eli meidän täytyy nostaa pukille se, sitten me ottaa anturia, me voidaan liikuttaa tuo alla, mutta nyt mä eilen tein siihen sitten vielä semmoinen anturin simulaattori. No kyllä mulla on ainakin, kun mulla on kans semmonen työtila, että se on niinku, että kun pöytä on tässä, niin siinä on vaan semmonen pieni tila. Niin mulla on siinä sellainen vaikeus just, että näitä antureita ei ole saanut oikein kunnolla testattua siinä, kun jos mä pistän lähettimen siihen hyllylle, ja vaikka mä miten koittaisin vetää niin kuin mahdollisimman kaukaa ne johdot, niin se lanka kuuluu siinä tilassa niin kuin ihan joka puolelle. Ja vaikka mä olen pienentänyt virtaa ja kaikkea, niin ei se auta.
4 potentiometriä ja se on tuossa on muuten mielenkiintoinen sivuanturi. Onko teillä sivuantureita? Mitäs tapahtuu teille, jos tuo lanka on täsmälleen poikittain väärässä suunnassa 90 astetta, niin kuinka se silloin toimii teidän anturit? Suoraan sanoen aika huonosti, eli se... Ihan niin kuin meilläkin. Niin. Mutta siihen on yksi pieni, jos katsot tuon, niin tuohan on oikeastaan 6 kappaletta antureita. 3 on niin kuin sivusuunnassa, mutta sitten yksi on poikittain ja se on tämmöinen, kutsutaan niin kuin sivuanturiksi. Silloin kun se on kadottanut, tuo homma menee juuri langan poikki väärässä asemassa, niin toi yksi anturi huomaa sen ja tekee taas omia manöövereitä siinä kohtaa. Joo. Nämä kelathan on tässä niin kuin 45 asteen kulmassa. Sehän auttaa sitten vähän. Niin se ei periaatteessa koskaan ole niin kuin kaikki anturit yhtä aikaa hukassa. poikittain sitä siihen lankaan. Mä voin, jos tässä nyt Se näkee... muuten se 45 voisi olla ihan parempi. Meillä on oikeastaan myös keskianturi. Se myös korostaa sitten sopivasti sitä, jos se niin kuin kääntyy siihen lankaan nähden, niin se niin kuin korostaa vielä sitä. Pistetään tohon nyt suurin piirtein radalle se. Pistetään vielä suoraakin, niin se ei yritäkään noin turhaan kääntyy. Noin. Ei sen niin väliä. Elikkä katsotaan löytääks tämä. Anne tuo oikein komppi. Anne toi oli. No ne vetää ne sieltä ja sitten